Tervetuloa uuden videon pariin, Soratina25, ja ennen kuin video alkaa, haluan ilmoittaa teille pari asiaa. Nyt on Discord-serveri auki, linkki descriptionissa, Ratskareisin headquarter, sinne pääsette kaikki joinaamaan, ja siellä pystytään ilmoittamaan teille, milloin aina tulee mahdollisia katsoja pelejä täällä. Siellä voit keskustella kaikkien kanssa ilmaiseksi, joten linkki descriptionissa, joinatkaa sinne. Sitten myös käykää ottamassa mun sosiaalisessa mediassa haltuun. Tossa mun sosiaaliset mediat, ottakaa siellä haltuun. Sinne päivittelen myös kaikkea tärkeää asiaa, että mitä tulee liittymään niin kuin jatkoon videoihin, striimeihin mahdollisesti ja kaikkea tämmöistä. Niin ottakaa seurataan nekin. Ja viimeiseksi tilatkaa kanava ja tykätkää videossa, jos olette uusia. Ja eiköhän nyt mennä itse videon pariin. No niin, seuraavana sitten Italian GP. Voin uskoa taas. Toivottavasti tulee edes näkemään mielenkiintoinen. Viime vuonna se oli nimittäin todella huono. Meillä päättyi se keskeytykseen. Ja jotta mä en vielä kerro teille, ketä mä oon hankkimassa neloskaudelle tallikaveriksi, mutta mä teen sen, että mä shutdownaan jokaisen näistä, paitsi personellin, koska siitä hyötyy Schumacher. Niin tämän kautta me saadaan kuitenkin rahaa ja resurssipointseja me ei enää tarvita lisää, koska meillä on jo yli 10 000, niin sen takia tää on nyt erittäin hyvä, niin pystytään säästämään rahaa, jotta sitten tulevaisuuden kuljettajaa voidaan hommata. Meillä ainoastaan, se meinaa sitä, että me ei voi päivitäkään mitään, mutta eipä meillä ole täällä mitään päivitettävää. Mehän tiedetään jo se erittäin hyvin, mutta mennään kalenterissa eteenpäin ja päästään kohti Italiaa ja mä otan sitten teidät aikaajoissa mukaan. Vapaaharjoitus ajettu, meillä on 12 000 pointsia, se on erittäin hyvä. Osat näyttää ihan hyviltä, että voidaan jatkaa ihan normaalisti. Ja vihdoin se on tullut. Ensi kaudelle tullaan saamaan Regulation Change. Ei vielä tiedä mitä, mutta siinä tässä mainitaan vaan se, että we think this will affect multiple departments, eli voi olla, että on monta eri osa-aluetta, mihin tämä tulee vaikuttamaan. Tullaan mielenkiinnolla odottamaan mitä, mutta mennään aika yhden pariin, katsotaan miten pärjätään Monzassa. Pistetään vielä tänne Italian 0-0 siivet, tai kokeillaan aluksi 1-1 siivillä. Niin, paitsi sitä päivänä voi kertaa testata. Otetaan 1-1 siivet. Vai 0-0? Totta kai me 0-0 otetaan. Katsotaan, miten tullaan pärjää 0-0 siivillä. En oo missään oikeastaan ajanut 0-0 siivillä, kun vaan Belgiaa hotlappeja vetänyt Belgiassa 0-0 siivillä, mutta muuten en oo käyttänyt, joten katsotaan, minkälainen tästä on täällä Monzassa. Suora nopeudesta ei pitäisi olla todellakaan pulaa nytten. On se 3-5-5 varmaan ainakin kerkee päästä. Jarrutetaan mahdollisimman aikaisin, niin saadaan Apexi tästä hyvin ja päästään jatkamaan hyvin matkaa. Vähän liikaa ehkä nurmikon päältä mentiin, mutta se ei haittaa. Nyt nämä nopeat shikanit sitten. Radan vaikeimmat jutut on mun mielestä ainakin nää, että en oo ikinä tykännyt. Kuten nähdään, pieni virhe siihenkin. Sainz 18.0. Ainakin tuntui ihan hyvin. Tuntui ihan hyvältä. En sitten tiedä, mitä oikeasti oli, mutta vielä kurva Alboreto tähän väliin ja vähän menee kyllä pitkäksi. Olisi voinut mennä paljon paremmin. Olisi voinut mennä niin paljon paremmin. Bottaksestakin 30 jäähän. Me ollaan hitaimpia. Tuo ei ole hyvä juttu. Pakko parantaa. No tiedetään ainakin missä parantaa. Koska mulla on edelleen 100 AI. Jos me ollaan vikoja tämän jälkeen, niin sitä on pakko vähän laskea ihan vaan niin kuin realismin takia. Täällä on keltainen lippu. Siellä on McLaren, onko pyörähtänyt tuolla. Se muuten tulee pahasti Schumacherin eteen siellä. Vielä kurva-alvo räjätty tähän meille. Hyvin sujuu, saadaan lisää aikaa. 60 parannetaan. 60 parannetaan, mutta se silti tulee riittämään sijaan 21. Okei, se kertoo jo. Aita tullaan laskemaan. Aita tullaan laskemaan, ei tossa. Ei me olla muuten noin hitaita. Mick Schumacher nopein, Michael Schumacher 9. Paljon me jäähään. No ei se ole kuin 30, mutta kyllä tuo on pakko olla vähän tasaisempi kuitenkin.
mun mielestä pitäisi olla. Okei, vähän on kosteita alussa, mutta se ei ole vakavaa. Mutta eti ensimmäisenä Simulation Settings, ja täältä aita tiputetaan 98. 98 tiputetaan, ihan vaan niin kuin, että saadaan sitä. Ei, meidän ei pitäisi olla hitain, yksi hitaimmista. Ei todellakaan. So with the race not far away from starting, here's what today's grid rundown looks like. Lando Norris will lead us away from pole position. And P2 goes to Daniel Ricciardo, a strong showing from the Australian. Looking down the rest of the grid, we have Russell, Gasly, and Sir Lewis Hamilton, and Sainz. Oscar Piastri, Mick Schumacher, Ocon, and Max Verstappen. They'll be starting further back after an earlier grid penalty. Joe, Leclerc, Theo Pourchaire, and Albon. Bottas, Magnussen, Sebastian Vettel, and Lance Stroll. The Flying Finn, Michael Schumacher, they've taken a grid penalty. Latifi and Yuki Tsunoda. With preparations almost complete, let's head down to the track. McLaren jatkaa ylivoimaa. Schumacher saanut rangaistuksia, tippunut meidänkin taakse, joten en tiedä sen hänen virallista aikaisijoitusta, mutta Monzassa 98 AI. Katsotaan, miten täällä käy. Se olisi pitänyt vähän enemmän ottaa sivua tuonne niin kuin sisälle päin, mutta otettiin sitten, vähän tuli kiire, niin ei niin päästy tekemään, mutta kilpailu starttaa. Toivotan hyvää kilpailua ja katsotaan mihin päästään. Ilman mitä isompia ongelmiakin, jos tosi kova. Ainakin lähtö, meillä tulee wheelspinia todella paljon. Todella paljon tuli wheelspinia, ei voi siitä. Se ei ainakaan hyvä tässä heti alussa. Onneksi voi ottaa sisäpuoli. Ja lähtee haastamaan sitten muutamakin auto siihen heti Aston Martinin viereen, Magnussenin viereen. Vähän collision warningin Magnussenia vastaan, mutta siitä vasten seuraavana Valtteri Bottas. Lähtee nyt Bottas haastamaan siellä. Kyllä päästään sen takia hyvin päästään Bottaksen rinnalle, otetaan sitä yksi otus jälleen kerran. Erittäin hyvä ja tärkeä ohitus. Olisiko siellä Strollilla vähän damakeakin, kun tätä jonoa johtaa tolleen pienä, vähän hieman. Myös olisi todella tärkeää, että ei käytettäisi liikaa ERS, koska täällä ERS, jos joskus on jo todella tärkeää, niin yritetään säästää sitä mahdollisimman paljon ja taas hyödytään sieltä, että täällä tehdään pieniä ajovirheitä. Mikä pelastus. Siellä on, onko 4 rinna jopa? Ei ehkä ihan, 3 rinna. Päästäänkö jopa haastamaan ehkä tässä? Lähestytään koko ajan. Ulkokautta. Menee vähän pitkäksi jopa. Mutta saadaan pidetty. Erittäin hyvä. Seuraavana sitten Lance Stroll. Lance Strollin edessä sitten onkin Leclerc. Sinne on vähän pidempi matka. Ne on päässyt jo vähän karkuun meistä täällä takana, niin se on vähän huono, mutta Albon ja nekin pysytys takana kyllä hyvin mukana. Et se on niinku pakko antaa propsit siitä, mites meidän tallikauri Schumacher. Okei, eli siellä on muutama sijoitus kuitenkin väliä tuossa meidän välissä. Nyt on meidän aika ohittaa Strolli. Ulkokautta. Jarrutetaan oikein mukavaa aikaan. Sille, että pysytään kuitenkin radalla. Ja jarruttaa tosi paljon, että saadaan hyvää ulostuloa tästä. Joten nyt on meidän takana sitten pikkirikkinen juna. Strolli sai hieman paremman ulostulonkin tästä. Leclerc sitten 5 sekuntia. Se on paha. Se on paha, kun niillä on kaikilla tuo DRS siellä edessä. Ja meilläkin on täällä kaikilla muilla mun takana on DRS. Niin nyt tästä voi tulla vaikeeta. Tästä voi tulla hyvin vaikeeta. Ei, tää on tosi vaikea saada edellä olevan kiinni, se DRS olisi tosi tärkeä. Ei niinku, nyt kyllä vähän harmittaa. Nyt harmittaa tosi paljon, tai vähän. Okei, underbody ottanut vähän damakkeen. Mut ei vissiin pitäisi olla mitään vakavaa, niin
Se on ainakin hyvä juttu Verstappen varikolla. Softel, okei. Me ajetaan hyviä kierroksia edelleen, niin kuin vaikka nämä renkaat on kulunut jo tämmöistä 50%. Todella hyviä kierroksia. Me jäädään vaan puoli sekuntia meidän parhaimmasta. Samalla kun Verstappen vetää kilpailun nopeamman kierroksen, mutta hänellä on tuoret softet alla, niin se auttaa häntä. Renkaat kulunut noin 60%. Se meinaa sitten, että varikolle on nyt tultava hakemaan uudet renkaat. Hyvä tuommoinen linja tuohon. Ja se on keltainen lippu muuten jossain. Mitä täällä on tapahtunut? Keskeyttääkö joku? Ei tää enää. Loppu aika nopeasti. Hyvä. Stoppi nyt vaan. Ei virheitä. Erittäin hyvä. Ei tullut yhtäkään virhettä. Tosi hyvä. Nyt tarvitaan vaan hyvä ulostulokierros. Chu ei saa päästä meidän edelle. Pysytään Chun edellä. Chu hyötyi siitä kyllä, mutta hän sai meitä kiinni, mutta pysytti kuitenkin edellä. Nyt meillä on ERS-säkin taas melkein täydet. Mutta nyt meillä taas se on taas ongelmana, että me ei saada mistään sitä DRS. Me ei ole kyllä koko kisa-aikana saatu oikeastaan kertaakaan. Schumacherkin nyt varikolla. Nyt vaan hyvä stoppi hänellekin, niin en pistäisi pahitteeksi, vaikka pysyisikin meidän edellä. Tai pistäisin pahitteeksi, jos pysyy edellä eikä tee mitään, mutta en pistäisi, jos pysyisi meidän edellä ja saisi vaikka meille pisteitä, niin se ei todellakaan haittaa. Chu sai paljon paremman ulostulon tosta, mutta me saadaan onneksi DRS. Se auttaa meitä erittäin hyvin. Schumacher on tossa meidän takana. Nyt tulee Chu. Meneekö jopa ohi? Oi, mikä ajovirhe Chulta. Tosi iso lukkojarrutus. Ja tämä meinaa sitä, että Schumacher pääsee meidän ohi. Ja me saatiin vielä DRS. Oho. Tuo oli kyllä Chulta paha. Mä vielä jarrutin siihen sen, että mä saan huijattu siltä ton DRS:n pois. Se onnistui. Ja sitten se vielä teki tuohon oman virheenkin. Niin onnistui vielä niin, että Schumacherkin pääsi ohi. Joten erittäin hyvä move. Nyt on Schumacher sitten meidän takana. Edelleen, mä katsoin hetken taas keltainen lippu, mutta ei, se on samasta jutusta. Saatiin hyvä ulos tulla, me ei saatu kyllä DRS, sitten se on vähän huono. Yritetään pitää imua pois kuitenkin mahdollisimman paljon ja mennään ulkokautta haastaa taas Schumacheria. Oi, pieni ajovirhe siihen. Schumacher pysyy meidän edellä. Tää voi olla ratkaiseva siihen, että Schumacher voi päästä karkkuun ja lähteä ajamaan. Kyllä me kiinni saadaan, että me ei meillä niinku vauhtia löytyy, mutta se on tuo, että edellä olevat on liian kaukana. Se alkaa kyllä vähän taas näyttämään siltä, että niinku tässäkin pelissä, niin kuin viimekin pelissä oli niinku huomattu, että niinku mitä pidemmälle kareri menee, sitä enemmän myös niinku vastustajan autot muuttuu, että niinku AI:n auto muuttuu. Et nythän meillä ei me niinku Schumacher vaan pääsee karkuun. Se ajaa kohti, mitä me ei päästä vaan nopeampaa, niin paljon nopeampaa kuin mitä me voidaan. Niin musta tuntuu, että Singaporeen tiputetaan AI 95. Se on niinku taas tulee tää hetki, että entäs on mitä järkeä, että me ollaan niinku midfieldin oikeastaan ihan niinku keskikasti tallii koko listalla, mut me silti jäähän näille hitaammillekin autoille paljon. Keltainen lippu. Nyt siellä on joku pyörähtänyt. Me katsotaan, kuka siellä on. Toinen Williamsista ainakin. Tässä. Alexander Albon. Menee pitkäksi. Ja ja seinässä. Oho. Harvemmat se nyt tulee nytten. Tuo olisi tullut vähän aikaisemmin, mutta olisi vielä turva-autokin tähän kilpailuun. Alexander Albon ulkona kilpailusta. Mutta tälleen vikalla kierroksella tuo on tosi kiva, kun tommonen tulee. Ajo virhe siellä ja Albon sitten on ulkona kilpailusta.
Me ollaan siellä 14, Tsunoda lähtee haastamaan viimeinen kierros ja lähdetään tasoittamaan meidän sijoitus takaisin tästä upeas syöksy ja paikattiin tilanne, mutta siis niin. No niin, viimeinen mutka, Curva Alboreto, vielä Tsunoda tulee rinnalle haastamaan. Me pitäisi olla ihan helppo pitää tää tilanne ja päästään ohi siellä, itse asiassa ohittaa vielä Tsunoda ja ei ohitakaan. Ainakin todella lähellä avat toisia, mutta sijaan 14. Noustiin kuitenkin sijoituksia sillä kannalta positiivinen kilpailu, mutta ei tästä oikeastaan ole muuta puhuttavaa. Norris voittaa, Ricardo toinen, Gasly kolmas. Ferrit saa 22 pistettä täältä, Alpinetkin hyvät pisteet. Russell tippui jopa 9. En tiedä mitä siellä on käynyt. Mutta kuten tästä nähdään, Schumacher on ottanut, tai niin kuin Schumacher sai meitä niin kuin 60 nopeamman kierroksen. Ja en tiedä mitä sanoa, tännekin näyttää täältä. Norris lähenee sitä, että se varmistaa mestaruuden. Norris ero Ricardo yli 100 pistettä. Norris on voittanut tällä kaudella jokaisen kisan, missä se on vaan päässyt maaliin asti, joten dominanssi on suuri. Myös McLaren on varmistanut jo Constructor Standingin mestaruuden, voisin sanoa näin. Ja sitten seuraavana Singaporen GP. Katsotaan, miten siellä tullaan pärjäämään. 95 AI tullaan laittamaan. Ja näkyy lähes siellä. Se oli Rautamika 25. Heipä höi!